tarhoilla on suoraan sanottuna järkyttävät häkkiolot, on ahtaat, ne altistaa eläimet erilaisille käytöshäiriöille. Eläinten jalostus on johtanut siihen, että eläimet sairastuu helposti. Ne on ylijalostettu valtavan kokoisiksi. Jokaiseen tulee viivakoodi jo sitten nahkomaan. Tuossa kun voi kokeilla. Toki tässä täytyy sitten muistaa, niin kuin kaikilla tuotantoeläinaloilla, että jos tilalla on vaikka 5000 eläintä tai 10 000 eläintä tai vähemmänkin, niin siellä jollain hetkellä voi aina jollain olla esimerkiksi silmätulehdus, korvatulehdus tai muu äkkiä puhennut oire. Ja sitähän sitten tuottaja hoitaa